Ensinnäkin on sanottava tästä Camp Berlinistä, että tällä kokemuksella, minkä täällä nyt tämän parin päivän aikana olen saanut, niin aivan loistava idea järjestää tällainen, jossa pohditaan television uudelleen, tai pohditaan koko television olemassaoloa aivan uudesta vinkkelistä, ilman mitään rajoitteita, koska se jos mikä on tällä hetkellä varmasti ajankohtaista, ja erityisesti broadcastereiden kannalta, jotka ovat tottuneet ikään kuin tarjoamaan sen lineaarisessa muodossa ohjelman virran meille katsojille. Ja nyt me mennäänkin ihan toisella tavoin tätä asiaa lähestytään. Ja jo täällä tulleissa muutamissa ideoissa, niin erityisesti mua on täällä viehättänyt semmoinen ajatus tästä slaidaamisesta. Eli mennäänkin pois tästä, tai miten rikotaan se lineaarinen ja non-lineaarinen ohjelmavirta ja se tarjonta. Ja tämä perinteinen kategoriointi, että meillä on draamaa, elokuvaa, urheilua, uutisia, vaan se tehdäänkin jollakin toisella asteikolla tämä jako. Siitä on kyllä hienot lähtökohdat näillä ryhmillä, jotka täällä on, ja on ollut mahtava nähdä se fiilis ja fiilinki, millä täällä hommia tehdään. Mä uskon kyllä, että tästä vielä kuullaan paljon, ja tämä hyödyttää broadcastereita, tämä hyödyttää meitä sisällön tekijöitä, tämä hyödyttää kaikkia. Erittäin mielenkiintoista nähdä, mitä kaikkea sitten loppujen lopuksi viikon kuluttua tästä hommasta Camp Berlinistä tarjoillaan.